Hei, minun kirjavinkkini on Ken Folletin Tuli ilta ja tuli aamu. Tämä ilmestyi koronan vuonna 2020 marraskuussa. Melkoinen järkäle, 673 grammaa ja 768 sivua. Tätä ei siis lueta sängyssä selällään, ei se ainakaan helppoa ole. Eikä myöskään ruokapöydällä siten, että se pysyy siinä avattuna ja voit rauhallisesti natustella iltapäiväkahvia ja lukiessasi myöskin samalla. Mutta vaivasi palkitaan, jos syvennyt tähän. Nimittäin Ken Follett vie mukanaan. Tähän on helppo uppoutua, kuten Ken Folletin aikaisempiinkin kirjoihin. Hänen Kingbridge-sarjansa, joka alkoi Taivaan pilareista 1990 ja jatkoa seurasi Maailman vailla loppua ja Tulipatsas. Tuli ilta ja tuli aamu taas perustuu ajankohtaan ennen Taivaan pilareita. Kirja alkaa kesäkuun 17. päivä Herran vuonna 1997 ja se päättyy lokakuuhun vuonna 1006. Eli melkoinen ajanjakso erään mielikuvituskyläyhteisön elämää Englannissa. Tapahtumien keskipisteenä kolme henkilöä, joiden elämää seurataan. Veneenrakentaja Edgar, puhdasotsainen, nuori mies ja hintti munkki Arnold sekä ranskalainen normaniprinsessa Ragna, joka kytkeytyy tähän porukkaan naimakaupalla. Ja olemmehan mekin siellä mukana. Me, julmat skandinaavi-viikingit, koska kaikki alkaa kesäkuussa tuolloin viikinkien iskusta Englantiin. Kirjassa on oikeastaan kaikki samat ainekset, joista vanha ellimummuni minulle kertoi jo silloin, kun tuli Kauniit ja rohkeat TV:stä. Siinä on kaikki, rakkaus, petos, pahoinpitelyt, inhottavuudet, juonittelu, koko elämän värikirjo kaikessa loistossaan. Eikä tässä vielä kaikki. Ne ovat hyvin kiinnostavasti kytkettynä toisiinsa. Ja pitävät varmasti otteessaan koko tämän 768 sivun verran. Eli suosittelen ihmeessä, että käykää lainaamassa. Käppäräkirjastostakin tämä löytyy. Sillä se on tutustuminen arvoinen. Suosittelen. Hyviä lukuhetkiä.